kanssa tarjoamme silmän ruokaa, mutta saavat tästä toki miehetkin nauttia. Hyvä yleisö, Skandinavian Hunks mukanaan Beat Warriors sekä aerobikin maailmanmestari Jouni Viitanen. Sorry, väärä numero. Silmänruokaa todellakin, puolet väestä paikan päällä on pudonnut jo penkeiltä ja elvytystä annetaan parhaillaan. Hyvät katsojat, Skandinavian Hunks mukanaan Beat Warriors sekä aerobikin maailmanmestari Jouni Viitanen vielä kerta kiellon päällä. Annetaan raikuvat suosion osoitukset.